Huomenta. Niinhän siinä sitten kävi, että en mä tässä koko yötä nukkunut. Vartin yli kaksi heräsin siihen, kun PA hyppäsi tänne mun viereen. Ja siitä sitten meni puoli tuntia, niin Miina hyppäsi tänne. Miina kävi ekana potalla ja sitten se kömpi tänne mun viereen ja oli vähän turhan ahdasta. Niin en sitten saanut enää nukuttua millään. Varttia vaille neljä sitten päätin, että ei tästä nyt ei tuu mitään, että nyt on pakko lähteä. Pakko lähteä sisälle sänkyyn. Kun oli sitten vielä vessahätäkin kaiken lisäksi. Mut siihen asti meni ihan hyvin. Vartin yli kahteen asti ei ollut niinku mitään. Että hyvin nukuin, mutta tosiaan sitten kun ne kissat mut herätti, niin sitten aloin kuuntelemaan kaikkia rapinoita. Ja sitten aloin kuvittelemaan, että nyt täällä jo hiiriä kivilisee. Mä ajattelin, että mutta että en, kun ei kerta saa nukuttua, niin parasta lähteä sisälle. Täplis nukkui sohvassa ihan kaikessa rauhassa. Mut tosiaan ne PA ja Miina niin halusi kömpiä tänne. Miina kävi useampaa kertaa tässä rapsuttelemassa, että kuinka tänne pääsi. Mutta nyt kun tätä on tälleen vähän testattu, niin kyllä mä täällä nyt sitten tuun kokeilemaan uudestaankin, että kun 17 astetta on niin kuin ollut lämmintä, että sen kylmemmäksi täällä ei mennyt. Ulkolämpötila on ollut 13 astetta, mutta täällä navetassa niin 17. Että hyvin tarkenee. Mulla ei edes ollut tää takki päällä, että ihan tuossa aluspaidassani ihan hyvin tarkenee. Mut joo, tää nyt päättyi vähän tälleen nolosti, mutta tällaista välillä on. Mutta tulen yrittämään uudestaan. Mut se nyt tästä asiasta. Lähettää kelloa jo niin paljon, kun nukuin varttia vaille 10 sitten, ennen kuin heräsin. Niin vähän rokulipäivä tulee, mutta kyllä tässä nyt jotain kerkee tekee. Niin isäntä meinasi, että lähdetään ne polttopuut tänään siirtämään sinne katon alle. Niin lähdetään siihen hommaa seuraavaksi. Palataan siellä polttopuitten tykönä kuviin. Joo, elikkäs täällä on nyt nämä meidän polttopuut, mitkä on täällä ulkona näillä lavoilla. Niin pitäisi saada katon suojaa. Ja mikäs se tilanne nyt sitten on, kun tännehän nämä pitäisi nyt saada. On kusikärri on tässä ensimmäisenä edessä ja paalajakin vielä täällä. Niin kun tuolla nurkassa olisi se kaikista joutelijain paikka. Noikin pitää tosta polttaa ekana, niin ne joutais olemaan täällä. Mitäs tarvitsee näitä koneita nyt ekana vekslata veke?
Se jää vissiin siihen varttumaan. Nähtävästi jättää ton kusikärreni ton kasen perään ja sitten tuolla 4110 vuortilla niin täältä tämän paalaajan ottaa. Tarvitseeks toiselle puolelle? No, riittää se toinen. Sieltä jotain vielä ottaa. Jos noin nyt pysyisi siinä kyydissä. Toi tarvitsee laskea. Toi paalirata, se ei mahu. Toi ei taida mahtua siitä. Oviaukosta ei mahu, niin... No, pitääkö laittaa sit jostain kohtaa tää puoli? Ei se nyt ihan tasapainossa ole, mutta kyllä se pysyy. Yhden vielä tiukalle, mutta ei voi haittaa. No niin, nyt saa tän täältä veke.
Joo, nyt on hyvä tila niille puulavoille. Siinä on ihan uusia noita rännejä ja syöksytorvia. Tähän rakennukseen ei tullut laitettua. Ja oliko osa sitten tuonne tuohon Etalantalaan, niin siihenkin tarkoitettu. Näin silloin laittamatta. Ne on täällä varastossa. Noi on siis ihan uusia, käyttämättömiä. Saa tonne noin lavat alle samalla lailla kuin tässä näillä toisillakin on, niin ei ole sitten ihan maata vasta. Tää ampparin pesää ollut, kun purettiin tuosta muovipäältä ja sitten noi oli siinä muovin alla. No, nyt nähtäväksi jää, että mahtuuko sinne 3 lavaa vai 2 vaan. Tätä siirto-operaatio varten on sitten tämä 3-tonninen vortti valjastettu trukkipiikeillä. Pääsee sekin hommi. Katsotaan kuinka siinä käy, vissiin tästä lavasta se taitaa aloittaa. Tää on ihan itse tehty trukkipiikkisysteemi. Siinä ei ole mitään noiden piikkien säätöä. Että. Siis että kuinka leveältä se otto. Se nyt just sen jaksaa viedä. Ai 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 ai. Vai jaksaako sittenkään? No pysyykö lava ehjän? Tää lähinnä noi seinät.
Kyllä tää vähän niin kapea tila täältä taitaa olla, ettei siihen mahu kuin kaksi vaan. Pitäis nostattaa! Ei sit oikein reunemmaks saanut, et se oli siinä. Ei siihen mahu kuin yksi. Ei kolme, ei kyllä me millään päin. Unohtu tuoda se ryöpi, että mä olisin saanut karsittua tämän männyn oksan, niin tästä olisi vielä saanut pätkittyä. Olen koko kesän tässä varttumassa. Mikä ajatus sulla nyt on? No, laittaa niitä sinne sisään. No, kun sä nyt rassaat tätä täällä taas. Että mä saan sen sinne sivuun, reunaan. Minkä sä näistä nyt otat? Tämänkö? Sen, mikä on siitä toi noin.
hyvä, ettei nokka nouse porkkis pahasta. Keventää jo etupäätä. Vähän pomppusempi kohta, niin kyllä keventäis etupää ihan huolella. Oi ei. Nyt tuli vähän korjaushommia. Pettikö sieltä naru vai mikä kävi? Solmittu. Vartuspas nyt sitten vähän sen sijaan. No vartunhan minä, ei mulla ole mihinkään. Mä yritän tönätä täältä. Aika verran tuntuu painamaan. Millään luonnistu. No niin, nyt se pysyy. Ai nyt se pysyy. No kun tietysti siinä on justiin narun solmu sitten no, siinä. No niinhän se tietysti on. Aittona, ettei siis saa umpisolmua sinne vaihdosta. Nostellaan sitten puut takaisin kyytiin. Kaikki ei aina suju kuin vettä vaan. Jos nyt pysyis loppumatkan kyydissä. No joo, sieltä. Tollanen rako vaan jäi, eli ei mahu kolmatta. Kyllähän ne nyt tänne saatiin lopulta. Yhdestä toisesta lavasta vähän tipahti. Jouduttiin keräilemään. Silloin kun mä nää pinosin, niin kun mä tein niin kuin sellaiset löytä, niin kuin väljästi laitoin ne. Ja se nyt kun ne on vielä kuivunut, niin ne on niin huterasti. Mutta eihän niitä nyt tarvinnut pitemmälle pysyäkään kuin tää. Nyt tarvitsee vaan sitten ne paalain peruuttaa tähän takaisin. Tähän nyt sitten niin saa tuon lantalan tuolta tyhjäksi.
tänä syksynä, niin sinne mahtuu sitten noita peräkärryjä. Varmaan se vai ajaksi sen kusikärrinkin tuonne Etelantalaan sitten. Niin, se joutaa sitten olemaan. Niin tänne ajaa sen, niin kasee saa pitää sitten tuossa katoksen. Lantakärriä täällä onkin, mutta tänne ei nyt enempää tällä kertaa vaan. Mut nää pitäis nyt tosiaan niin nyt syksyllä saada tänne peltoon levitettyä. Tänkin saa sitten ns. Parempaa käyttöä. Mutta joo, jotain saatiin tänään aikaiseksi. Ei paljon, mutta tarpeellinen homma kuitenkin. Täällä tosiaan edelleen varttuu tää siivousurakka. Ja tässä on mun yksi projekti. Tämä. Se oli lykätty tuohon räystään alle, niin mä lykkäsin se takaisin tänne katon alle. Joku varmaan tietääkin, mikä tää on. Tuosta kun nostaa, niin tää kulkee tälle. Palataan tähän sitten siinä vaiheessa, kun mä keksin, että mitä mä sille tein. Tähän kuvaan tällä kertaa. Moikka!